Joo, katsotaanpas tuossa. On mulle tullut fanipostia ja lähetys. Ja siinä on ensimmäisenä näyttää oleva. Siinä on tuollainen pilikki ja pystypilikki. Sitten on tuossa toinen pystypilikki. Tuommoinen. Sitten siinä on tapsissa tuommoinen. Tuommoinen kaveri. Semmoinen. Sitten on tuommoinen Asterin pystypilikki kolmas. Ne on hyvät. Sitten näyttää olevan jikejä. Ja siinähän on just eräällä hevoa ja ahvenjikiä. Pikkuisia visuntareita. Nämä on hyviä. Ne on tuommoinen vihreä sammakko näköjään. No tuo on kesällä kyllä haavelle. Haaveille voi olla mielenkiintoinen kapistolla. Tuossa on vielä tuommoinen, joka pyöräristä. Semmonen. Ja sitten siinä on tuommoinen iso jerkki. Aika iso. Paljonko voi? 64,2 grammaa. Katsotaan tuo kirje. Tervepattu, tässä olisi vähän kalajuttuja ja yksi juttu arvonta. Mitä tuot parhaiten ne jaksaa aina narrattaa? Siinä runnilla on hienot kalaveet. Itse kalastelen vehmasalmen. Onko se vehmasalme? Joskus olisi mukava tällä sitten porukalla kalalla. Tuletko sinne isovalkaiselle lohipilkki isoihin? Sehän taisi olla silloin maaliskuun lopussa. Tuossa on muutamia pilkkiä ja vähän jikeä. Sen tiikarivälisen järkin voi laittaa arvontaa, jos ei tarvi. Onko vevaari toiminut? Terveisin Ville Siilijärveltä. PS, oot paras tupain. Tässä tullutko. Jos et itse tarvi, niin sammakon myös voi arvoa. Joo. No tuo järki, minä voin jossain vaiheessa arvoa oikeastaan sitten. Tuo, että minä nyt hirveästi järkellä itse kalastelen, että ja mennään sinne perhopuolelle mulla avovesikaavelle. Mutta tosin tuo sammakko, tätä minä voin kyllä testata kesällä. Tämä näyttää niin hyvin mukavalta. Kyllä tähän haakin ottaa tähän sammakkoon. Noille lirputtaa menemään. Mutta niitä testailla ja tietenkin fishhunterit tullut käyttää. Niillä minä kanssa kalastan aika paljon avovesikaavelle. Ja pilikit tosiaan, niin ne kanssa mennään käyttää. Mutta kiitos. Iso kiitos lahjoituksesta ja tämä sitten jossain vaiheessa arvottaa. Näin, näihin kuviin ja tunnelmiin.